vuotta ajassa taaksepäin, mutta nyt jätetään Pertti Ukkola ja painit rauhaa ja pistetään radio pois. Mutta ääni tosiaan kuuluu hyvin. Pertti katselee silloin tällöin ylös kattoon. Viimeinen puoli minuuttia menossa. Pertti ottaa pisteen viimeinen. Yes. Radio toimii ja myös CD-soitin toimii. Mukava juttu. Ja nyt sukelletaan tunnelin, kun valo alkaa olla vähän laisesti, niin pieni momentum. Valot päälle ja pitkin toimii. Kaikki oikeastaan toimii tosi hyvin. Kyllä tää niinku, tämä 23-vuotias Camry osoittaa sen Toyotan tavan tehdä autoja. Ainakin Japanin tehtailla. Autot on tehty kestämään ja myös sitten niin kuin pysymään kunnossa. Oikeastaan ainoa asia, joka ei toimi, niin on tämä penkin lämmin niin tuossa kartan tukien puolella. Siellä on joskus yritetty ilmeisesti korjata jotain, vähän rikottu paikkoja, niin se on tuossa nyt sitten torsuna. Mutta kuskin puoleen ne toimii. Ja hyvä niin, kuskihan se eniten sitä kaipaa. No minkälainen tämmönen 23-vuotias Toyota Camry 2,2-litraisella bensakoneella, 36-hevosmaisella bensakoneella on ajaa. No ensinnäkin tuo moottori tarjoaa yllättävän hyvän väännön ja mukavan kulun. Niin hyvän, että tässä kun on uusia autoja aika monta vuotta ajanut ja kehonut sitten noita hyvin vääntäviä autoja, niillä on mukava ajella, kun voi heittää isoa silmää, ennen kaikkea tästä nykyaikaisesta dieselmoottorista tämä toteutuu, niin tässä Camryssä voi heittää tuon vitosvaihteen silmää ihan kaupunkiliikenteessä jo. Eli vääntö on kyllä erinomaisen hyvällä tasolla. Ja huipputehoakin löytyy sen verran paljon, että ei täällä kyllä jalkoihin jää. Sen verran iloisesti kyllä kiertää toi kone ja sitä huipputehoa löytyy. Eli sekä vääntöä että tehoa on kivasti ja tällä on tosi helppo ajaa. Kytkin on myös tämmönen aika lyhytliikkeinen, napakka, pikkusen jotain pientä ääntä sieltä tulee just tällä hetkellä. Ei ole muuten aikaisemmin tullut, mutta ihan pieni tämmönen inahdus tulee, kun painaa pikkusen, jos laittaa sinne jotain voiteluainetta. Ja vaihteet menee napakasti sisään. Mittaristossa on valo ja tämä ajaminen tällä vanhalla autolla on kyllä yllättävän mukavaa. Ensinnäkin niin tää on hiljainen, ei ole mitään hirveitä sisämelua, mukava sen puolesta. Ohjauksessa on tosi hyvä tuntuma ja tää menee muuten todella suoraan mukisematta. Ja sisämelua tosiaan ei ole juurikaan. Ainoastaan semmoinen kuin ajo, mitä voi vähän kritisoida, niin pikkusen pienet noin sivupeilit, ne vois olla isommat. Mut muuten tää ajaminen on kyllä erinomaisen mukavalla tasolla ja tämä istunnon myös hyvässä kunnossa ja siellä ei ole mitään painaumia sillä tavalla, että olisi jotenkin niin kuin ajettu röhnyttäen tai pidetty huonosti. Tämä istuinkin on sellainen, joka kertoo ensinnäkin verhoilu on täysin kunnossa ja sitten se, että on noin pehmusteet hyvin kuosissa, eli on mukava istua ja löytyy aika hyvät säännöt. Et kokonaisuus täällä ajon puolella on kyllä nautittava tällä autolla, sanoin jo kohta tosiaan museoikäisellä autolla, niin on kyllä mukavampi ajaa kuin monella nykyautolla. Sen voi kyllä suoraan sanoa. Eli kyllä tässä niin kun saa hintaansa nähden, niin laatua saa ehjän hyvän auton, jolla on mukava ajaa. Eli aika kivan kulkinen. Se, missä on niin kun negatiivinen ja miinuspuoli, mutta se nyt on sitten vanhemmissa autoissa aika monissa, niin turvavarustelu ei ole nykyaikaisella tasolla. Ei lähimainkaan tässä. Ei ole esimerkiksi edes turvatyynyä kuljettajalla. Eli sen puolesta, että pikkuinen täytyy tinkiä, jos tämmöiseen päätyy, niin turvapuolesta.